No niin, tervetuloa taas kaikille. Tässä on Doge ja nyt ollaan pelaamassa Happy Wheelsia. Tämä on toinenlainen sarja, minkä me ollaan tässä nyt tekemässä. Ja tässä mennään nyt pelaamaan online-leveleitä. Katsotaan mikäs tää voisi olla. Kivaa pelaa. Don't touch the ball. What the fuck? Katsotaan mikä se on. Okei. Miten tää nyt pelattiin? Oh shit. Okei. Yritetään se... Voi vi... okei. No tämähän on ihan easy peasy lemon squeezy. Oh shit. No! Oota, pidän tässä... Whoops. Noin. Okei, eikä tässä kuuluu, että me ei saada koskea noihin palloihin. Elikkäs. Oh my god. Limbo. Miten me tosta pääsetään? Ei. Ei. Mä en ole kuollut. Mene. Oh my god. Okei, testataan joku muu. Toi näytti olevan aika vaikee, niin... Impossible. Oh, this is not impossible for me, mate. Nyt kun alkaa olla vähän jouluaikaa, niin... No onpas diffi... Oh shit. Oota, mä tiihän tän oikeen tyypin. Tämä tyyppi tässä näin. Oh my god! You freaking wood, mate. Sorry, toi on vähän... Miten niitä on impossible? Kato, Who's the boss here? Who's the boss here? Yes. Fuck you, mate. Okay. Christmas rope swing. Niin mä olin tässä sanossa, kun... Juttu, niin, että nyt kun on vähän niinku jouluaikaa, niin tässä vedetään joulumöppejä. Ja yritetään ainakin... Ai. Toi sattu. Noniin, kato. MLG. Fuck. Head first. Ei. Ota siitäkin. Yes. Ei. Yes. Woo! Me tehtiin se, boys. Mä en tiedä, mä tykkään tehdä näitä rope swingejä. Okei, nyt kato, tulee ekal... Miten tässä päästiin pois? Up. There we go. Minne mun pitää mennä? Up tonne. Mene. Mene sinne. Come on. Yes. Woo! Mun pitäis mennä... Joo! Ei, älä päideltä mene. Oi jästä sentä. Oh shit. Oh my god. Okei, nyt tulee ML kyllä. Oh! Rekt! Nyt meidän pitää mennä pää edeltä sinne. Sitten alkaa. Yes. Wait, mitä? Oh no! No! Aamu! Yes, me selvittiin. Who's the boss here? Not me.
Okei. Tehdään vielä yksi sellainen Christmas wingi, niin se olisi ehkä siinä. Käytetään tätä polo stickman. Okei, tän olisi pitänyt käyttää se yksi toinen tyyppi, mutta ei soittaa. Woo! Uh-oh. What the fuck? Ei, nyt meni ihan päin heille. Okei, kato, meidän olisi pitänyt tonne... Siinä on hyvä. Joo! Me tehtiin se! Woo! Ja sitten tosta tolleen kaunis. Ai, toi teki spagaatin. Hold space, oh no! Ei! Damn it! Ei! Yhdellä kädellä mennään vielä. Ota niitä kiinni! Okei, tää on viimeinen. Mun pää on jäänyt kiinni siihen. Yes. Come on. Yes. Ei! You footmate! Okei, yritetään vielä yksi. Tää on viimeinen rata tähän loppuun. Minne meidän pitää mennä? Oh shit. Woo! Toinen coinsi tuolta vai? Mä tiedän mitä mä teen, kato. Oh shit. Well, that didn't go so well, mate. Niin, näin. Mä elän vielä. Ei! Vaikka mä kuolin, mä olisin kuitenkin ehkä voinut saada. En mä voinut saada, mä olin kuollut jo. Ei! Mikä toi oli? Back to... Fucking hell. Jos kun katsoitte, jos tykkäsitte, jättäkää tykkäys ja kommentoikaa, se olisi, se auttaa minua paljon. Ja nähdään sitten ensi kerran, se olisi sitten moro.